toista. Seitsemän, nyt oikealta täys 5, vasen täys tiukka, ehkä 250. Lyhyt vasen eri plus tiukka, eri plus tiukka, 4. Vasen täys 170. Pyöreästi lyhyt oikee eri, lyhyt oikee eri, 5. Vasen täys 7. Oikee täys 7. Pitkä vasen täys 6. Nyppy 1, vasen nopee 4. Jarru, huomio, oikee eri miinus, tiukkaa. 301. Jarru, vasen eri miinus, tarkka. Heti oikee eri. 4. Oikee nopee. Älä. 7. Pitkä vasen täys 9. Silta vasen täys tiukka, 220. Hae pyöree oikee nopee, kirraa eriks laatikolta, paali lopussa. 5. Vasen eri kirraa, tosi tiukka, paali alussa. Jatkuu vasen laita täys 6. Nyppy oikee täys, käännä 130. Hae nyppy vasemmalta oikealle 3. Oikee täys alas, rohkeasti 140. Oikee täys 170. Hae nyppy 1, oikee eri, hämää, älä. 6. Nyppy oikea laita 3. Vasen nopee, pitkä, leveä. 400. Oikee täys. 200. Jarru, vasen eri, pyöree, pidä. Vasen eri, pyöree, pidä. 8. Pitkä oikee helppo. Aukee 300. Oikee täys 180. Nyppy täys 100. Vasen täys 220. Vasen nopee, pidä 5, jarru, oikee eri, pyöree, pirun pirun pitkä, kirraa lopussa. 170. Vasen täys, pitkä 6, kirraa risteyksestä, vasen helppo 160. Hae oikee täys 160. Hae pyöreästi, nyppy oikee täys 190. Vasen täys, jatkuu nyppy vähän oikealle täys 300. Nyppy vasemmalle täys, käännä 120. Jarru vasen nopee, tiukka, lyhyt 140. Vasen laita täys 8, lyhyt oikee helppo, sumppu 4. Vasen nopee, pitkä, leveä, aukee 300. Hyppy vähän oikealle täys 170. Oikee täys miinus 8, nyppy vasemmalle 3, lyhyt vasen helppo, käännä 130, vasen laita 5, nyppy lyhyt oikee nopee, käännä 4, nyppy vasen täys tiukka 190, nyppy vähän oikealle täys, jatkuu oikee täys, pitkä 350, nyppy 1, lyhyt oikee nopee, tiukka 6, nyppy vasen täys pitkä 7, kirraa vasen eri plus pitkä, pidä, eri plus pitkä, pidä 200. Oikee täys 170, oikee nopee, pirun pitkä, pidä 5, vasen täys pitkä 8. Jarru oikee nopee, pitkä, pidä 5, vasen hidas pienemmälle 6. Lyhyt oikee eri, älä, 4, vasen laita täys, jatkuu oikee täys 3, nyppy vasen täys, tiukka, käännä 9, pyöreästi oikee täys, miinus tiukka, jatkuu vasen täys 120, nyppy oikealla laita täys 6, vasen täys 701. Jarru, isompi nyppy 8, lyhyt oikee eri.
Jarru, isompi nyppy 8, lyhyt oikee Eri, 150. Pyöreästi vasen Eri, tosi tiukkaa, 120. Vasen nyppy täys 180, Jarru, vasen Eri, pyöree, aukee 9. Hän nyppy oikee täys, pitkä, 100. Nyppy täys 9, vasen täys rohkeasti sillalle 160, pitkä oikee helppo, tarkka, jatkuu risteyksestä oikee täys, pirun pitkä, 250. Pitkä nyppy täys 170, oikee täys 150, vasen täys 140, nyppy oikealla täys 130, vasen täys miinus, pirun pitkä, kirraa helpoks laatikolta. 7. Jarrupihaan oikee Eri, pyöree sisältä, muistaa. 6. Nyppy vasemmalle täys 8. Nyppy 2 lyhyt vasen nopee paali. Jatkuu oikee täys pitkä 170. Oikee täys sisältä 160. Oikee täys 6, jarru, vasen Eri plus lyhyt. Eri plus lyhyt. Jatkuu oikee täys 171. Lyhyt oikee nopee tiukka sisältä 8. Nyppy oikee täys pitkä 5. Pyöreästi vasen nopee tarkka paali. Aukee. Jatkuu vasen täys pitkä 140. Oikee laita täys heti jarru 5. Lyhyt vasen Eri hämää paali. 4. Pyöreästi oikee Eri sisältä paali lopussa. Aukee nypyltä 171. Laatikot, lyhyt oikee täys, 130. Asumaa menee edes. Nyppy vasemmalta oikealle täys 91, jarru paali vasen Eri, tiukka. Jatkuu paali, oikee helppo, aukee 2. Nyppy vasemmalta oikealle, oikee nopee sumppu 2. Lyhyt vasen Eri 3. Paali oikee Eri, lyhyt, tiukka 5. Vasen täys, jatkuu nyppy täys 9. Oikee täys 160, pyöree vasen Eri, leveä. Jatkuu oikee täys 200. Hae oikee Eri plus, pyöree. Oikee Eri plus, pyöree, jatkuu nyt oikee täys miinus, tiukka käännä. Jatkuu lyhyt vasen täys 180. Vasen täys ehkä rohkeasti 170. Haen nyppy vasen täys miinus tarkka, jatkuu vasen täys tiukka 351. Jarru vauhti pois, oikee Eri miinus paali. Jarru vauhti pois, oikee Eri miinus paali. 3. Nyppy 3, vasen Eri, pyöree paali alussa. 9. Paali, lyhyt oikee helppo sumppu, heti vasen Eri, tiukka. Jatkuu oikee täys, kirraa helppo. Ai, onneksi olet, on, hienosti meni. Eikö tullut aika hyvin? Ja asunmaalle kyllä hatunnosta teki hienosti. Tämä mietin just samaa, että teki kyllä, täytyy antaa 10 pistettä. Kyllä.